Kovaa janoa. Terve. Terve, mitä kuuluu? Linsilude. Hakana linsilude, hä? Mikä siellä on? Mikä? Oot sinä kyllä melkoinen mötikkä. Uusi omistaja. Ja nyt lähdettiin, niin se pistää siinä Kuivasniemi, mikä se on. Kuivaniemessä. Ja toinen siellä ja sitten on tosi rauhallinen. No ei, kyllä. Yksi riittää. Kyllä tää vähän tossa vinkuko. Niin, ei. Anna olla vielä, sä oot sivannut siitä.